Pantheon, kaikkien metalli- ja heavy metallia kuunteleette, niin varmasti tietävät tämän bändin, tämä Extreme-bändi nimeltään Slipknot, ja uusi levy kulkee nimellä The End So War. Ja Slipknotistahan voi sanoa, että siinä on sama juttu, että Slipknot tekee levy, niin se on melkein yhtä odotettu kuin Metallica tekee levy. Vaikkakin eri genre, tai siis no kuitenkin pikkasen eri genressä kuitenkin kamppailla. Toisaalta sitten kuitenkin tämäkin yhdysvaltainen metalliyhtiö albumi julkaistaan, niin onko tämä moneskos levy tämä olikaan? Viies, kuues. Tosiaan on tehnyt useamman levy, mutta siis kuitenkin, jos äkkiä selviää, 1, 2, 3, 4, 6, 7, noita 8. Tästä levystä sen verran, että totta kai, loistavahan bändihän kyseessä on, mutta nyt voi sanoa, että tämä Adderall ja sitten tuo The Dying Song, Time into Dosing, niin en oikein minä mieti, että onko tämä sitten niin kuin ollenkaan Slipknotti, kun tämä alkoi niin aivan outo. Tuo Adderall on ihan saatanan outo ja The Dying Songkin on outo, mutta sitten viimeistään Tabletown Rack-biisissä on taas sitten alkaa olla sitä normaalia Slipknottia niin sanotusti. Ja sitten nelosbiisi Yen. Niin siinäkin nyt on jonkunlaista semmoista niin kuin tartuntapintaa niin sanotusti. Mutta sitten taas toisaalta miettii, niin sitten kuitenkin tuo Hivermind ja Varanthy, niin en minä oikein tästä saanut silleen kunnolla, minä en mennä päästä millään tästä levystä. No sitten Machine for the Dead on ihan jees, ja Unseen Dick on hyvä, ja Hey Loom ja H377 ja The Sade ja finaali, niin kyllä tästä sitten lopulta sai jonkunlaisen käsityksen, mutta niin kun levy on todella outo, ja levyn siis kappaleen rakenteet ja lyrikat, no, voihan se sanoa, että oudon tapaisia ovat. Hyvin oudon tapaisia. Toisaalta kyllä niin kuin kuuntelin sen ajatuksellakin, kuuntelin tai yritin kuunnella, niin emme tätä oikeastaan löyvä kuin Varanthy, Machine from Dead ja H377. Niin, ja ne on siis semmoisia biisiä, jotka niinku jäi niinku mieleen, mutta muuten niinku tämä levy on niinku tosi niinku semmoinen, en nyt ole hengetön, mutta kuitenkin semmoinen, että tästä puuttuu jotakin. Tosiaan en kyllä ikinä ole ollut mikään Slipknotin henki, siis fanaattinen fani todellakaan en ole ollut. Kyllä olen kuullut ja dikkaan joitakin levyjä, mutta ei ole semmoista aha-elämystä koskaan tullut, mutta niin kuin tästä levystä en tiedä sitten varmaan tosi fanit, uppoako tämä vai ei, mutta outo tämä on niin kuin silleen tosi, sanotteko, että tosi hankala niin kuin päästä tähän levyyn sisälle silleen jännä, silleen, että sen ymmärtäisi, mutta näinhän ne on jotkut. Mutta loppujen lopuksi sitten ajatellen, niin kyllähän tälle tosi vaikea oli miettiä. Mutta kyllä se mulle niin kuin on tosi, se 3/5 oli vaikea, mutta no 3/5 ihan kuunneltava, mutta ei todellakaan Slipknotin paras levy, että kuunnelkaa ja
todetkaa itse, miten on asianlaita. Näin. 3/5.